Iltaa kaikille. Tervetuloa. Tähän väkevään iltaan. Meillä on väkeviä todistajia, väkevää puhujia ja väkeviä laulajia. Heidät kun päästään irti, niin riemu on katossa ja ilo on katossa. Kasvojesi edessä. Jeesuksen Kristuksen nimessä me olemme tässä. Sinä tiedät, elävä Herra, tunnet jokaisen sydämen tässä tilassa, elävä Herra. Sinä tiedät, miten he kaipaavat, elävä Herra, mitä he tarvitsevat, elävä. Mitä he ovat tulleet hakemaan sinulta, elävä Herra, tänä ilta. O elävä Herra, tule henkesi voimalla täällä. Tyydytä heidän tarpeitaan, elävä Herra. Kosketa heitä, elävä Herra. Kosketa parantavalla voimalla tänäkin iltana. Se on sinun halusi, sinun tahtosi. Siunaa jokaista täällä olevaa. Siunaa laulajat, siunaa nämä ihanat laulajat. Miten ihanat he laulavat sinulle. Sinun ylistys virttäsi. Siunaa Timoa, elävä Herra, kun hän tulee julistamaan sinun sanasi. Siunaa Voittoa ja siunaa Sakaria, elävä Herra, kun he tulevat kertomaan, mitä Herra on tehnyt heille, elävä Herra. Se on kaikesta suurin ilouutinen. Me saamme kertoa siitä, kun Jeesus pelasti meidät, kun Jeesus otti meidät tykönsä. Kiitos, elävä Herra. Mä oon tänne lappuun kirjoittanut muutaman tekstin ja mä haluan sanoa sen ja lausua sen. Kukaan ei kumminkaan lähde karkuun. Raamattu ilmoittama sanoma on radikaali. Efesios kirje 2:8. Arvosta, että olette pelastettu uskon kautta. Se on Jumalan lahja. Markus 16:16, joka sanoo, joka uskoo ja saa kasteen pelastuu, mutta joka ei usko, se tuo mitään kadotuksen. Pelastus on lahja, joka vasta otetaan yksin uskon kautta. Ja tämä on äärimmäistä. Tämä sanoman ääneksi on kutsuttu Jeesuksen seurat kaikkina aikoina. He ovat kertoneet äänessä sen ilosanoman ihmisille kerrottavaksi, että he ottaisivat vastaan. Ja se oli Jeesuksen käskykin. Se ei ollut pyyntö, kaunis pyyntö. Hän käski uskovia levittää ilosanoma. He panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveet. Se on Jumalan osu. Meidän osu on vain rukoilla. Meidän tehtä, me olemme välikäsiä. Ja me odotamme Jumalalta tänä iltana paljon. Ja kukaan ei tahdo vesittää sitä viestiä, minkä Jeesus antanut meille. Minkä hän teki meidän edestämme. Jeesus on kaiken tämän tehnyt ja niin paljon hän rakasti meitä. Raamattu sanoman tarkoitus on olla pelastava, muuttava, rakastava ja armollinen tänäkin iltana. Jeesus on armollinen tänäkin iltana meille, jokaiselle. Jokaista meistä hän on maksanut kalliin hinnan. Äärettömän kalliin hinnan. Joka ainut meistä on arvokas. Jokaisen ihminen on pelastuksen arvoinen.
rakkauden arvoinen. Aina mä kysyn niin kuin itse, olenko minä sen arvo oikein ymmärtänyt sen? Rakastanko minä Jeesusta niin, että se tuoksuu minusta, heijastuu minusta? Joo. Vai onko se, että Matti heijastuu? Matteus 6.21 sanoo, sillä missä aarteesi, siellä myös sydämesi. Onko se aarre tässä maailmassa, tässä näkyvässä, heiluvassa maailmassa, mikä heiluu ja purehtii ja menee koko ajan huono? Vai onko se aarre Jeesuksessa Kristuksessa? Tämä kaikki häviää eräänä päivänä ja eräänä päivänä me päästään Jeesuksen eteen. Ja se ei lopu koskaan. Ei kipua, ei särkyä, ei vanhuutta, ei vaivaa, ei suruja, vaan iloa. Ja siellä meillä on aikaa miljoonia vuosien päästä tavata toisiamme ja alkaa keskustelua. Me 1 000 000 vuotta ekana siellä juhlitaan sitä, että me päästiin kotiin. Me saatiin voittoseppänä. Sitten mä kysyn teiltä, mihin te käytätte aikanne? Käytättekö te kaiken tämän hankkimiseen, mitä näkyy? Vai käytättekö aikanne siihen, kuka pelasti ihmisen? Kuka rakasti ihmisen? Käytättekö Jeesuksen Kristuksen palvelimiseen? Levitättekö iloa sanomaan? Se kysymyksen kannattaa jokainen asettaa itselleen. Maailman suurin aarre on tuntea Jeesus Kristus. Niin monta aaretta on kätkettynyt hänessä. Sitä kaikkea ei yksi illan sana riitä kuvaamaan. Siksi niin tässä hetkessä haluan kutsua sinun rakas kuulijani Jeesuksen seuraan. Avaa sydämesi tänä iltana rukoukseen. Ilo sanomaan tänään erityisesti sinua varten. Olemme täällä kertoaksemme sinulle. Jeesus rakastaa sinua ja haluaa tulla sydämesi tänä iltana. Jos täällä on yksikin ihminen, minkä sydämessä ei ole Jeesus, niin Jeesus haluaa tulla sinun sydämesi. Tänä iltana, elävänä Jumalana, rakkaana, niin paljon hän rakasti sinua, että hän haluaa tarjota sen lahjan. Tässä kun nyt päästiin tähän eteen, niin minulla on yksi pieni lyhyt todistus. Ihan todistus omasta elämästä. 2013 minulla oli ulosotossa, en sano summaa, mutta sanon, että 5-numeroinen luku. Ja mulla oli siinä paineita, ja miten mä teen, ja sitten mulla oli rukoilu pitemmän aikaa, että mitä mä teen, lopetanko työt, kaikki tämmöistä näin, ja aamulla se oli, niin istun rukouksessa lattialla, olohuoneen lattialla sohvaessa, ja että mitä mä teen. Niin, mä kuulin, kun korvaan sanottiin, ei ollut ketään ympäri, ajaa sinä taksia ja julista evankeliumia. Tämmöisen mä kuulin korvaan ja mulle tuli uskon sinne ja seuraavana päivänä mä lähdin tekemään sillä lailla, että menin pankkiin johtajalle ja selitin kaikki näin ja pankinjohtaja kahtoi näin ja sanoi, että joo, tehdään näin. Hän lahtaa sulle lainan ja pääset taas niin kuin pois tästä kurimuksesta. Ja edelleen olen tässä taksiajossa ja silloin tällöin julistan ajaessa ihmisille. Toivottavasti minusta näkyy Kristuksen tuoksu. Matkalla on koti taivaan, tuotte sitä Jumalan. Siellä on tajunnut valtavaa, hän on pian olevaa. Jeesukselle maan kuuluu kokonaan, tahdon käydä tietä taivaan. Jeesukselle maan.
Niin paljon Jumala maailmaa rakasti, että hän toi ainokaisen poikansa, että yksikään, joka hänen uskoon hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Jeesus on Herra. Hän pelasti minut. Amen. Siitä on aikaa. Lähdettiin nuorimman tyttären kanssa ja vaimon kanssa sitten tuonne Tampereelle viikonloppu lomaa reissulle. Ja siellä sitten minä lähdin siellä kaupungilla käymään. Mun piti ostaa aurinkolasit sieltä. Ja en minä itse sitten kumminkaan oikein sopivia löytänyt. Sitten kävelin sitä, alkoi vähän vesisade tuli siinä ja sitten minä kävelin, siinä oli nuorisoporukka semmonen, joka oli joukolla siinä yhdessä ja yksi sanoi minulle, että ota Raamattu esiin. Ja se oli semmonen, että mun tuli vähän niin kuin veet silmiin, kun mä kävelin sieltä pois hotellille, tyttären ja vaimon luo. Niin, siitä mä sitten, kun mä sieltä lomareisilta pääsin kotiin, mä otin vihkiraamattu esiin. Mä aloin lukemaan sitä. Mä merkkasin aina ylös, miten mä menin sitten sitä eteenpäin. Ja sehän on elävää sanaa meille uskoville hengellistä leipää ja kaikille. Ja sitten minä olin tässä Tiklillä töissä sitten, mulle tuli semmoista asentohuimausta ja minulla on ihan hyvä kuntoinen ja ollut jaksanut hyvin jo tehdä töitä ja yhtäkkiä tuntui, että ei jaksakaan ja vähän niin kuin minä alkoin niin terveys horjumaan. No, että mikä tässä oikein on niin kuin meneillään, että minä olin vähän niin kuin peloissanikin sitten. Ja mutta kyllähän minä sitten aloin toipumaan, mutta sitten minä menin tuonne rukoilin monesti sitten siinä rannalla, kun kävelin siellä lenkilläkin. Sitten meni tuonne kirppuun kahville, siinä on semmoinen sivuhuone ja veli Taistohan oli siellä. Minä sanon Taistolle, että minä haluan tulla uskoon. Joo. Ja tein parannuksen ja Taisto veli luki synnin päästöjä. Pääsin tälle tielle. Kiitos Herralle. Siitä. Sitten mä vähän kirjoittelin tässä. Uskon, että monet ihmiset kaipaavat varmaa, luotettavaa tietoa siitä, mikä on onnellisen elämän salaisuus. Mikä on elämän syvin tarkoitus ja miten saa varmuuden kuoleman jälkeisestä olotilasta. Sitten siellä on Jeesus Kristus, joka meillä jolla tiellä me olemme, haluamme olla uskoon. Ja Kristus pelastaa. Sitten täällä on Isän Jumalan sanoja joitakin tässä. Tein sinut minun kuvakseni, ensimmäinen Mooseksen kirja 27. Kaikki sinun päiväsi on kirjoitettu minun kirjaani, Salmi 139, 15, 16. Kaikki hyvä, mitä saat, tulee minulta, Jaakobin kirja 1.7. Tule kotiin ja järjestän taivaassa kaikkien aikojen juhlat. Luukas 15.7. Jeesus Kristus on Herra. Amen. Se on meidän pelastaja. Jumala armoa ja rauhaa teille. Valtavan tärkeä sana toivottaa ihmiselle näin. Se on vähän erilainen kuin sanoa, no heippa hei. Se on toivottaa, se sanoo Raamattu, että se rauha palaa takaisin, jos ei se saa tilaa astua. Sakari veli luki täältä, ne oli lappuun kirjoittanut valmiiksi. Hyvin pätkän. Eiköhän tuo Sakari-poika sen varastanut minulta. Mutta ei siinä mitään. Tämä on tärkeä Raamatun kohta ja mä luen sen teille uudestaan. Ja voi olla tarkoituskaan muuta kuin lukea se teille.
tarkasti. Siinä on koko perusta, mitä sinun elämä vaatii. Ja meidän jokaisen elämä. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään joko häneen uskoo hukkuisi, vaan hänellä oli iankaikkinen elämä. Sillä ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaa tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttaan pelastuisi. Joka uskoo hänen, sitä ei tuomita, mutta joka ei usko, se on tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainokaisen pojan nimeen. Tämä on valtavan tärkeä sanoa meille jokaiselle. Vaikka ei me sanottaisi yhtään mitään täällä. Minä eikä kukaan muukaan. Tämä on sitä, mitä Jumala tahtoo meille jokaiselle tarjota tänä iltana. Olitpa sinä kuinka väsynyt, olit sinä kuinka pettynyt mihinkin, mutta hän antaa rauhan. Me on saatu kuulla hyviä todistuksia tässä ja hyviä lauluja. Sakari velinkin istunut monta kertaa veljesillassa sen kanssa. Lyöty olokapäälle toinen toistamme kättä ja toivotettu Jumalan siunausta. Se on valtavan tärkeä tapahtuma. Siunaa toista. Raamattu sanoo, että siunatkaa, älkää kirotko. Että siunauksen perisitte. Mulla oli täällä sitten toinen kohta. Se oli Luukas. Luvisin, kun minä teille siitä, niin palamatkaa ainakin. Tämä on Jeesus vie ristille. Eli on matkalla sinne ristille. Ja sitä on jo kuritettu, niin kuin Raamattu sanoo, että hänellä ei ollut ihmislapsen kaunotta eikä näkö. Se oli jo hakattu, kuka tietää kuinka kovasti, kun Raamattu näin kertoo. Ja tässä Pilatus sanoo, kansa vaatii, juutalainen kansa, että Jeesus ristiin naulitaan. Kuritettuni häntä minä siis hänet päästä. Ne huusivat kaikki yhdessä sanoen, vie pois tämä, mutta päästä meille Barabbas. Tämä oli heitetty vankeuteen kaupungissa tehdystä kapinasta sekä murhasta. Niin Pilatus taas puhui heille, koska hän tahtoi päästää Jeesuksen irti. Mutta he huusivat vastaan sanoivat, että ristiinnaulitse hänet. Niin hän puhui heille kolmannen kerran, mitä pahaa hän sitten on tehnyt. En ole havainnut hänessä mitään, mikä ansaitsisi hänen kuolemaan. Kuritettuani niin minä siis hänet päästä, mutta he ahdistivat häntä suurilla huudoilla vaatien Jeesusta ristiin naulittavaksi. Ja heidän huutonsa pääsivät voitolle. Niin Pilatus tuomitsi heidät vaatimuksensa täytettäväksi. Miten sinun on elämä tänä päivänä? Onko teillä kaikilla Jeesus sydämessä? Tämä ristin työ, minkä hän, minä luvin ja Sakari sen sanoi, että miten paljon Jumala meitä rakastaa. Sä saat tuntea koko elämässä rakkauden sisälläsi ja sen ilon ja riemu. On kaksi paikkaa, mihin me mennään. On kirkkaus ja on pimeys. Mieti omassa sydämessään, kumpaan sinä haluat mennä. Iankaikkista elämää varten. Me eletään, jos minäkin mietin omaa ikääni, niin kohta täyttyy 70. Ei siitä kauaa, kun mä olen 20 pojajuoli. Ei siitä niin kauan. Se on yksi pyyhkäisy sun elämästä pois.
Ja likempää minäkin olen matkan päätäni menossa. Mutta sen minä tiedän, että minä lähden ylös. Mitä sinä ajattelet, jos Jeesus nyt kuulisi tuota, niin pasuna soisi. Taivaasta tulisi kirkkaus. Kummalle päin sinä matkaisit? Lähtisikö sinä pimeyteen vai lähtisikö sinä sitä kirkkautta vastaan? Ja siellä viettäisit ihan kaikki se elämä. Vai huuhko sinä sydämessään, ei päästä meille Barabbas. Vapauta meille Barabbas. Älä tuo Jeesusta minun elämään. Se on sinun toiveen täyttyminen, kumman sinä valitet. Ei se sinua pelasta, jos sinä kuulut johkaan seurakuntaan. Oot sinä helluntainen, oot sinä luterilainen, oot vaikka kosmoslainen. Se ei pelasta sinua. Sinua pelastaa yksi Jeesus Kristus sovitustyö ristillä. Se on ainoa vaihtoehto. Ja varmaan olet kuullut joskus sen tuhlaajapojan kertomuksen. Miten hän vaati saada kaikki oma omaisuutensa, mikä hänelle kuuluu. Ja lähteä maailmaan sen jälkeen, jos sai omaisuuden. Siellä se törsäsi isänsä omaisuuden, mihin törsäsi. Viimein tuli nälkä. Tuli kotiin ja isää ikävä. Ei ollut enää muuta kuin sijaan ruokaa, mitä se sai sieltä kynsiä eteen. Mutta Jumala tulee justiin samaten sinua vastaan, niin kuin se isä. Kaukaa näki poikansa saapua. Tämä on minun rakas poika. Raamattu sanoo, että hän puetti hänen paraisiin vaatteisiin. Pani kultasormuksen sorveen. Ja piti suuret juhlat. Näin sinäkin saat tänä iltana pukea valkeat vaatteet päällä. Saat ottaa sormeesi Jeesuksen Kristuksen sinen. Jos näin voi sanoa. Ja taivassa riemutaan sinusta. Sä oot ottanut Jeesuksen vastaan. Ihan kaikki se elämänsä sulle annetaan lahjaksi. Muista nämä sanat omassa sydämessäni. Soi kukkulalla. Kolme miestä Golgatalla ristiinnaulittiin. Yksi heistä on mun rakas mestari. Hän syyttömänä kärsi tuskissaan. Jeesus ei ole suurempaa rakkauttaan. Mitä osoitit, kun kärsit kuolemaan? Mun synneistäni, että voisin omistaa aikuisen elämän. Ristillä hän pyysi, isä armahtaa. Myös heitä, jotka pilkkaavat. Ryöväreistä toinen häntä pilkkasi. Toinen nörtyi ja sai synnit anteeksi. Jeesus ei ole suurempaa rakkautta. Mitä osoitit, kun kärsit kuolemaan? Mun synneistäni, että voisin omistaa aikuisen elämän. Se on
lausui Jeesus ristillä. Hän kukisti synnin kuolemaan. Nöyr ristin luona myös sinäkin. Jeesus verellä sut puhdistaa. Jeesus ei ole suurempaa rakkautta. Rukoillaan yhdessä tähän alkuun. Otetaan muutama tällainen rukous. Pyyntö. Tänne on jätetty kirjalliset lapuille, että voitaisiin yhdessä rukoilla ja kantaa näiden ihmisten hätä ja tuskaa Jumalan eteen. Täällä on Matti Kuulo, on todennäköisesti heikentynyt, ja sitten Maijalla on syöpä. Ja mun siskosta, mua huomattavasti nuoremmasta siskosta Leasta tuolla Södertäljessä Ruotsin puolella, niin on erittäin vakavasti sairastunut ja on todennäköisesti jo siirretty sellaiselle osastolle, jossa on vakavasti sairaat, eli teho-osastolle. Niin rukoillaan kaikki yhdessä. Mä uskon ystävät rukouksen voimaan. Me ollaan saatu niin paljon. Voidaan vaikka nousta hetkeksi vielä tämän rukouksen ajaksi, niin kannetaan toinen toistamme rukouksi ja tarpeita ja pyyntöjä, ja erikoisesti nyt mun siskoa Lea ja tietysti Mattia ja tätä toista henkilöä tässä, jotka pyysivät Mattia ja Maijaa, että Jumala parantaisi tämän kuurouden ja sitten syövän ja Paavo plus poika, että he pelastuisivat. Isällä ja äidillä on aina omat lapset sydäntä lähellä, jotta he haluavat, että lapset kerran pääsevät taivaaseen. Ja rukoillaan myöskin, että tämä poika antaisi elämänsä Jeesukselle. Paavo poika. Herra, me kiitetään ja ylistetään sinua siitä, että sä oot todella rakastava Jeesus. Sulla on niin ihanat ajatukset meitä itse kutakin kohtaan. Anna meidän kaikkien, Herra, tuntea tänä iltana. Että sä todella välität meistä. On yksi, joka jaksaa rakastaa silloin, kun kaikki muut eivät jaksa. On yksi, joka ei koskaan hylkää. Herra, sä näet mun siskon hätätilanteen nyt siellä Södertäljen sairaalassa. Herra, me oikein yhdessä rukoilemme niin nöyrästi kuin vaan savi-ihminen voi rukoilla. Me kannamme tämän rakkaan sisarini Lean sinun pyhien kasvojesi eteen. Ja kiitämme ja ylistämme siitä, että Herra, sä oot voimallinen menemään sinne Södertäljen sairaalaan ja koskettamaan Lea niin, että hän saa kokea, että täydellinen terveys palaa, että nuo kaikki arvot, jotka ovat hyvin korkealla, ja hätätilanne on. 2 puhelinsoittoa tuli juuri sisaresta, niin kiitos Jeesus siitä, että sä ilmestyt ja autat ja parannat hänen Jeesuksen nimessä. Näet myöskin Matin tämän kuulo-ongelman, niin kiitos siitä, että sä oot voimallinen ilmestymään hänelle ja Maijalle tuossa syömässä. Kiitos, että olet niin monia parantanut syömästä. Tänäänkin viimeksi kuulimme tuolla Seinäjoella, kuinka paksun suolen syöpä, jolleka lääkärit eivät pystyneet enää mitään, oli niin voimakkaasti kasvanut ja levinnyt ympäri kehoon, niin sinä Jeesus, kun hän tuli meidän rukoushuoneelle ja me yhdessä rukoilimme hänen puolestaan, sanoi, että hän tunsi, että semmoinen sähkövirta meni koko hänen olemuksensa läpi. Ja niin vaan ihme, lääkärit ihmettelivät, että mitä täällä on tapahtunut, kun syöpä oli hävinnyt, joka oli levinnyt ympäri kehoa jo. Jeesus, ja hän on täysin terve, ja tästäkin on jo vuosi, ainakin 5, kun sinä kohtasit hänet, Jeesus. Kiitos, että näet tämän Paavo-pojan, ja kiitos, että pelastat hänet, ja täällä on vielä paljon, Herra, pari on rukousaiheita ja rukousliinoja. Me kannetaan nämä rukousliinat, Jeesus. Aini, Juha, täällä on Taina, ja henkilöiden nimi on
laskettu näihin rukousliinoihin Jeesuksen nimessä, niin me kiitämme ja ylistämme siitä, että tämäkin on yksi sellainen väline ja välikappale, jonka kautta sinä vapautat ihmisessä olevan jumalallisen uskon ja luottamuksen siihen, että Jeesus on parantaja. Kiitos siitä, että kun nämä rukousliinat tulevat heidän luokseen, heidän olemuksensa, niin Herra, sinä siinä hetkessä voit täydellisesti parantaa heidät niin, että heidän sairautensa vaan yksinkertaisesti siirtyy pois heidän olemuksestaan ja heidän kehostaan. Ja Jeesus, me kiitetään tässä, niin kuin täällä on ihanasti laulettu, niin näitä Golgata-lauluja, niin me kiitetään Jeesuksen verestä. Kiitos, että löytyy voima ihmeinen. Jeesus, sinä olet kätkenyt vereesi ihmeelliseen voimaan. Kiitos, että tässä veressä puhdistutaan ja vapaudutaan kaikista synneistä ja myöskin sairauksista. Ja sen tähden me kiitämme Golgatasta ja me kiitämme jokaisesta veripisarasta, jonka sinä Golgatan keskimmäiseltä ristiltä vuodatit alas. Ja me oikein siunaamme sydämestämme täällä toinen toisemme. Anna Jumala oikein semmoinen ihan rakkauden yhdistävä henki laskeutua meidän itse kunkin ylle, että me jokainen näemme toinen toisemme arvokkaina, niin kuin sinä näet, katselemme toisiamme sinun silmiin. Kiitos Jeesus, että siunaat ja kosketat meitä Jeesuksen nimen kunniaksi. Halleluja. Kiitos Jeesus. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. On ollut aika semmoinen mielenkiintoinen elämänvaihe. Sanotaanko, että viimeisen neljän kuukauden aikana mulla on ollut valtavan suuri kunnia ja etuoikeus niin saada olla johdattamassa 70-90-vuotiaita ihania vanhuksia Jeesuksen ihanaan löytämiseen, niin että he ovat iloinen ja riemuitsevat siitä löydöstä, mikä he saivat. Mä vaan kerron nyt esimerkin ehkä jonkun sellaisen, niin olin marraskuussa yhtenä puhujana tuolla Pohjois-Norjassa, Kirknäs nimisessä kaupungissa, se on kaikista pohjoisin Norjan kaupunki ja sieltä alkaa sitten tuo valtava meri, niin tuo kaunis kaupunki, siellä oli ihana rukouskonferenssi ympäri Norjaa ja Keski-Eurooppaakin oli tullut ihmisiä sinne ja meillä oli aivan ihana, tosi mahtava konferenssi yhdessä niiden satojen ihmisten kanssa, jotka olivat sinne tulleet. Ja oli viimeinen päivä, sunnuntaipäivä, ja konferenssi oli jo ohitse, ja me olimme siinä hotellin aulassa odottamassa kuljetusta lentokentälle, ja siinä kun odottelimme sitä autokyytiä, niin huomasin, että siinä hotellin aulassa oli semmoinen oikein fiksun näköinen ruotsalainen pariskunta, ja semmoinen ikääntyneitä, harmaantuneita, ihania vanhuksia. Ja kun kuulin, että he puhuvat ruotsia, niin mä menin tietysti heidän kanssaan heti puhumaan, koska itse melkein puolet elämästä olen elänyt siellä Ruotsin puolella, että Ruotsi taittuu. Ja he sitten alettiin puhumaan, kerroin siitä, että kuinka mäkin olen niin monissa ruotsalaisissa kaupungeissa asunut ja viettänyt siellä elämää ja kertonut, taikka sitten vähän voi sanoa, että he alkoivat kiinnostumaan siitä, että minkälaista sun elämä oli siellä Ruotsissa ja tällä tavalla, niin mä sitten sanoin, kun he kertoivat siitä, että he ovat nyt jo niin ikääntyneitä ja he tietävät, että he ovat siirtymässä kohta, että tämä elämä alkaa olemaan niin kuin loppupuolella illassa. Ja näin, ja he olivat tehneet pariskuntana päätöksen, että nyt loppuelämän he yhdessä reissaavat ympäri maailmaa ja haluavat nähdä, minkälainen tämä ylipäätään nämä eri maat ovat täällä eri puolilla tätä planeettaa. Ja nyt oli tämä Kirknäksin kaupungin vuoro. Ja siinä sitten, kun juttelimme jonkun aikaa, niin se meni väkisin hengellisille asioille ja mä sitten kerroin siitä, että sen jälkeen kun mä tulin uskoon ja tein uskon ratkaisu siellä Eskilstunassa Keski-Ruotsissa ambulanssipaareilla, kun katselin kuolemaa silmästä silmään, oli vasta 18-vuotias ja meinasin kuolla sinne erittäin vakavaan sairaskohtaukseen. Ja kerroin heille, että kun mä makasin siellä ambulanssipaareilla ja happi meinasi loppua, hengitys ei meinannut kulkea ja meinasi kuolla tukeutumalla. Ja mä en ikinä unohtaa sitä hetkeä. Kun Raamattu sanoi, että avuksesi huuda, Jumala sanoi ja haastaa meitä, että avuksesi huuda minua hänen päivänä. Minä tahdon auttaa sinua, mutta sinun pitää kunnioittaa minua. Sen omasta kokemuksestani voin sanoa, että
silloin kun ihminen katselee kuolemaa silmästä silmään, aivan niin kuin kuoleman varjot olivat jo niin kuin mun elämän läheisyydessä siinä ambulanssin parrella, niin mulla tuli hirvittävä pakokauhu. Mä tiesin, että mulla on niin paljon omalla tunnolla rikoksia, syntejä, pahoja asioita, mitä mä olin tehnyt, että mä tiesin, että mulla ei ole mitään asiaa taivaaseen. Sen verran oli Raamattua lukenut, että tiesin, mitä Jeesus sanoi vuorisaarnassa, että autuaita ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Ainut pääsylippu taivaaseen on puhdas sydän ja oma tunto, jonka Jeesuksen veri on päässyt puhdistamaan ja vapauttamaan. Ja kyllä se oli aivan valtava kokemus, ystävät, kun mä siellä rukoilin tuskissa, ahdistuksissa, ristin käteen ja rukoilin niin sydämeni pohjasta, kun vain ihminen voi tuollaisessa tilanteessa rukoilla ja sanoa, että Jeesus, jos sä oot olemassa ja jos sä voit auttaa mua niin, että mun ei tarvi näin nuorena kuolla, niin mä lupaan sulle, että mä tuun koko mun loppuelämäni palvelemaan sua. Ja mä pyydän nöyrästi Jeesus, että anna kaikki mun synnit anteeksi. Mä en halua kuolla näin nuorena. Ja kun mä tämän rukouksen olin saanut rukoiltua siinä, niin yhtäkkiä mä rupesin tuntemaan, sillä pitkällä käytävällä, kun ne ambulanssimiehet olivat työntämässä mua niillä paareilla, niin sinne lääkärit olivat odottamassa siellä, niin yhtäkkiä mä vaan tunsin, että jotenkin se hämyinen pitkä sairaalan käytävä, se muuttui aivan niin kuin sellaiseksi kirkkaudeksi, että se ei ollut, mikään lamppu ei saanut aikaan sitä valkeutta, sitä kirkkautta siinä. Ja mä tunsin, että Jeesus tuli liian lähelle. Mun fyysiset silmät ei kyllä nähnyt tätä, mutta mä sitäkin todellisin, mä tunsin koko mun olemuksessani, että nyt mua lähestyy tuon puoleinen maailma. Ja sieltä tuli Jeesus siihen tilanteeseen, niin kuin Jumala haastoi ja sanoi, avuksesi huuda minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua, mutta sinun pitää kunnioittamaan minua. Jeesus tuli siihen. Ja kun mä tunsin sen Jeesuksen läsnäolon, niin kyynelet alkoivat valumaan ihan valtoimena mun silmistä. Mä nostin molemmat kädet vaan näin ylös ja aloin kiittämään Jeesusta, kun mä tunsin, että jotakin, heti kun mä pyysin synnit anteeksi, se on niin maailman yksinkertaisin asia tullut uskoon. Kun ei tarvii mitään muuta kuin vain ainoastaan nöyrtyä. Pyytää nöyrästi. Jeesus, anna kaikki tekemäni synnit anteeksi, puhdista mut kalliilla verilläsi. Ja kun mä sen tein, niin siinä hetkessä niin aivan niin kuin semmoinen hirvittävä musta möykky lähti täältä mun sisäisestä maailmasta. Ja tuli niin kevyt olon, että mä ihan tunsin, että ei voi olla totta, että ihminen voi olla näin onnellisen tuntunen ja niin taivaallisen ihmeellinen kokemus siinä hetkessä, että yksinkertaisesti mä hyppäsin siitä ambulanssin paareilta ylös, ensiksi istuvan asetoon ja siitä sitten lattialle ja tunsin, että se kohtaus ja se sairas tilanne, sairaustilanne, niin se poistui täydellisesti. Että samanaikaisesti mä sain kokea kaksi ihmettä, kun mä olin sydämestäni rukoillut, niin kun sinun kohdalla se voi tapahtua ihan tämä sama, mitä mä nyt tässä kerron. Ja. Niin, numero yksi. Ihminen, kun saa silmänräpäyksessä kaikki synnit anteeksi Jeesukselta, saa puhtaan sydämen ja oman tunnon. Kaikki me muistamme, kun oltiin pikkupoikia ja tyttöjä, kun me siellä lapsuuskodissa, niin saatiin laittaa ihanat väsyneen päämme sinne puhtaiden lakanoiden väliin ja koko olemus. Ja siellä saatiin iloita ja riemuita siitä, että me leikkien jälkeen väsyneenä saatiin nukahtaa puhtaiden lakanoiden väliin. Ja oli niin ihana, kun ei ollut omalla tunnolla mitään, mikä olisi painanut. Ja mulla tuli ihan niin kuin sellainen lapsuuden kokemus siinä hetkessä, että kerta kaikkiaan, että mun ei tarvitsekaan tuommoista hirveätä taakkaa kantaa ja syyllisyyttä ja pelkoja ja ahdistuksia. Ja kaikkea, mitä seurasi sitä, että kun ei ollut elänyt Jumalan yhteydessä. Ja siinä hetkessä yksinkertaisesti se oli niin valtava kokemus, että mä rupesin vaan suomeksi siellä sanomaan. Siinä sairaalla käytävälle ambulanssimiehet katsoi ihan ihmeessä, että mikä tuolle nuorelle suomalaiselle kaverille oikein tapahtui, kun se koko ajan hokee, että kiitos Jeesus. Ja kyynelet valui ihan valtoimina mun silmistä. Ja mä ajattelin, että se on ihan yksi haile, mitä nuo kaverit siinä ajattelen, että tämä on niin valtava kokemus nyt yhdessä Jeesuksen kanssa. Se on mun elämäni mielenkiintoisin ja käänteen tekevin ja ihmeellisin kokemus, koska minun ikuisuusosani ja kohtaloni kääntyy nyt. Ja kirjaimellisesti suomeksi sanottuna, helvetin portit suljettiin ikuisiksi ajoiksi Timo Närhiltä.
ja taivaan ovet avattiin Sepposen selälle, halleluja. Voin sanoa, että oikein sydämestä niin sanon, että halleluja, kiitos Jeesus. Se oli niin valtava kokemus, että siinä mä kävelin edestakaisin ja kiittelin Herraa. Mulla oli aivan ihana hetki Jeesuksen kanssa ja sitten kun se pikkasen se tilanne meni niin kuin siinä ohi, niin sitten ambulanssimiehet otti mut molemmista käsistä ja ne talutti. Ne luuli varmaan, että mä en niin kuin ole sekoamassa siinä, mitä mulla oikein tapahtui ja tällä tavalla. Mutta sitten kun ne vei mut siinä, missä lääkärit odotti, niin siellä ne vaan sitten kyseli niiltä ambulanssimiehiltä, kun ne vähän aikaa katteli mua, kun mä näytin niin terveyttä, kun Jeesus oli mun parantunut 100% siitä paniikkihäiriökohtauksesta, joka oli tosi paha. Niin sitten ne kysyi niiltä, että mites tämä nyt, että mitä te tervettä miestä tänne toitte? Ja kun ylilääkäri Jeesus oli hoitanut, alilääkärit vaan totesi, että nyt ei tarvi heidän tehdä mitään, kun ylilääkäri Jeesus oli hoitanut tämä asia. Ja ei siinä sitten, jäivät vaan ihmettele lääkärit, mä lähdin sieltä pois, ei mitään reseptiä eikä mitään lääkkeitä ei määrätty, koska ei ollut enää mitään syytä, että mikä tähden olisi pitänyt olla jotakin lääkitystä ja muuta tällaista. Ja se kokemus muutti mun elämäni. Ja kun mä siellä hotellin aulassa kerroin tämän kokemuksen nyt niin kuin mä kerron tässä teille. Ja tiedättekö ensimmäisenä tämä nainen tästä pariskunnasta, niin sanoi, että on tämä merkillistä. Me ollaan koko elämä melkein yhdessä mieheni kanssa oltu tuolla kirkossa. Ja ei ole niin koskaan kukaan ei ole meille neuvonut, että mitenkä hekin voisi kokea sellaisen kokemuksen kuin mitä mä koin. Ja mä olin ihan ihmeessä, että eikö papi todellakin pitänyt huolta siitä, että kuinka on sun sieluslaita, minne kuljet matkamies. Eli meidän jokaisen hengellisen työntekijän, meillä on vastuu meidän lähimmäisistä. Me halutaan kertoa se niin sydämemme pohjasta ja vakavasti, että ystävät, on kysymys meidän ikuisuudesta, siitä, että missä me kerran vietämme ikuisuuden. Ja kun sieltä ei yksinkertaisesti enää tulla tähän aikaan, että se on haudan tuolla puolella, alkaa ikuisuus, joka ei koskaan päädy. Ja kun ei ole olemassa mitään muuta kuin vain ainoastaan kaksi päämäärää, johon meidän elämä päättyy silloin, kun meidän sydän lakkaa pumppaamasta verta ja me siirrymme tästä kehosta, tästä olemuksesta pois siihen ikuiseen ylösnousumusruumiseen, josta Raamattu kertoo, ja se jatkaa sitten sitä ikuisuutta. On olemassa vain ja ainoastaan taivas, ja on olemassa helvetti. Näin sanoo Raamattu, näin sanoo Jumala. Ja tässä asiassa Jumala ei koskaan valehtele eikä leikittele ihmisten tunteiden kanssa. Tämä on yksi meidän vakavimmista asioista, missä me itse kukin kerran vietämme ikuisuuden. Ja tämä nainen kertoo sitten siinä ja sanoo, ei he ole miehensä kanssa koskaan niin kuin saaneet sellaista tietoa, mitä sä nyt tässä kerrot, että ihmisen elämä voi näin radikaalisti muuttua. Ja sitten, että kun mä kerroin heille, että sen jälkeen, tämän kokemuksen jälkeen, niin mä en ole kertaakaan, en ikinä missään elämäntilanteessa, vaikka oli läheltä piti tilanteita, jolloin olisi voinut menettää henkeni, niin en ole pelännyt kuolemaa. Koska Raamattu sanoo, elämä on minulle Kristus ja kuolema on minulle voitto. Eli silloin kun me siirrymme kuoleman kautta tästä ajasta pois, niin se on meille voitto. Meidät itse kukin, niin kuin voidaan sanoa, että meidät siirretään ihanampaan, täydellisempään, parempaan olotilaan. Ja siitä me saatiin Seinäjoella tässä joku aika sitten ihana esimakua siitä. Eräs äiti kertoi, kun hänen 8-vuotias tyttö, joka oli Seinäjoen keskussairaalassa erittäin vakavan sairauden sairastamana siellä 12-8-vuotias tosissaan. Ja äiti kertoo, että kun hän oli sitten viimeisenä päivänä, ennen kuin tämä tyttö siirtyi tästä ajasta ikuisuuteen, niin hänen kuolinvuotensa vieressä. Ja justiin vähän ennen kuin hän siirtyi tuosta pienestä kehosta ikuisuuden maailmaan, niin äiti kertoo, että tuon pienen tytön silmät alkoivat kirkastumaan. Yhtäkkiä hän nosti päänsä ja katsoi jonnekin tuonne kaukaisuuteen ja sitten hän alkaa sanomaan näille, että äiti, tuolla on niin kaunista. Tuolla on niin kauniit värit. Tuolla on niin kauniita kukkia. Tuolla on niin kaunista musiikkia. Ja sitten hän sanoi äitille, äiti, minä näen Jeesus. Jeesus tulee. Jeesus tulee. Ja kun hän oli kerinyt tämän sanoi muutaman kerran, että Jeesus tulee häntä noutamaan.
Ja tyttö ummistaa silmät ja lähtee tästä ajasta ikuisuuteen. Onnistuu, että valtava tiedostaa se, että on olemassa Jeesus, on olemassa taivas, on olemassa ikuisuus, jossa me jatkamme elämää 100-prosenttisesti onnellisina, jossa ei ole mitään kyyneleitä, ei tuskaa eikä ahdistuksia, niin kuin täällä ollaan kuultu. Ja kun mä kerroin tätä näille Ruotsista tulleille pariskunnalle, niin sitten uskalsin tehdä sen rohkean ratkaisun ja kysyin, että haluaisitteko tekin antaa elämäni Jeesukselle ja saada tämä samanlainen kokemus kuin mitä mä olen saanut kokea. Ja näin. Niin heti nainen ensimmäisenä, haluan. Joo, Ville. Mies sanoi sama, kyllä, minä haluan. Ja niin me sanoin, että ristitään nyt yhdessä kädet ja rukoillaan ja pyydetään se niin sanottu syntisen rukous ja pyydetään Jeesukselta kaikkea syntejä anteeksi. Ja niin me tehtiin. Ja siinä sitten hotellin aulassa saa julistaa heille Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahanvuotaneessa kalliissa veressä kaikki heidän syntinsä anteeksi annetuksi ja saaduksi. Se oli ihan käsittämätöntä, mitä siinä tapahtui. Tuommoinen rukous, jossa ihminen lähestyy Jumalaa ja pyytää häneltä nöyrästi syntejään anteeksi. Niin heti koko ne, niin kuin näiden molempien, kun he itse toivat sen esille siinä keskustelussa, että he pelkäävät yksinkertaisesti kuolemaa, koska he eivät tiedä, mitä on kuoleman jälkeen. Ja siinä sen rukouksen jälkeen, kun he olivat antaneet elämänsä Jeesukselle, niin molempien kohdalle niin kasvoihin ja silmiin tuli jotenkin semmoinen ihana lepo, niin kuin Jeesus sanoi, että minun rauhani, sen minä annan teille, en minä anna teille niin kuin maailmaan. Tai, ja älkää teidän sydämenne olko murheellinen, älkääkä peliäkää. Niin heti koko niin kuin kasvot ensimmäisenä, silmät ensimmäisenä, niin tuntui, että niihin tuli niin kuin semmoinen aivan erilainen elämä, syke ja semmoinen kirkkaus. Ja se, niin kuin Raamattu sanoi yksinkertaisesti, että jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus ja se, mikä on vanha, on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Että se, heti molemmat osoittivat semmoista valtavaa kiitollisuutta. Onneksi minulla oli ruotsin kielellä sitten yksi semmoinen mahtava herätyskirja ja mä annoin sen, annoin sen heille. Ja siinä sitten, kun me hyvästelemme toisiamme, niin mä katsoin näitä molempia suoraan silmiin ja sanoin heille tällaiset sanat, että kuulkaa, muistakaa se, jos te ette ole taivaassa, niin taivas ei ole taivas. Ja he sanoivat molemmat, että kyllä he haluavat olla siellä. Ja sitten mä sanon, että todennäköisesti on nyt niin, että kun meitä tullaan hakemaan ja me nyt tästä eroamme, niin me emme ehkä ikinä enää täällä maan päällä kohtaa ja tapaa toinen toisiamme. Mutta sitten mä sanoin heille. Mutta on ihana tiedostaa sen, että nyt kun tuletaan tänne elämäni Jeesukselle ja Jeesus on nyt teidän Herranne ja vapahtajanne, niin tiedättekö, meillä on ihana jälleennäkemisen toivo. Tämä on kristittyjen elämän suurimpia asioita, kuulkaa, että kun meillä on se jälleen näkemisen toivo. Meidänkin rakkaita on mennyt edesmennyt. Munkin isä ja äiti, jotka rukoilivat ja taistelivat 9 lapsen puolesta ja kaikki lapset ennen kuin ensiksi lähti äiti, sitten lähti isä viimeksi. Niin ennen kuin he siirtyivät tästä ajasta ikuisuuteen, he rukoilivat ja taistelivat jokaisen 9 lapsen puolesta. He saivat nähdä sen, että joka ikinen meistä sisaruksista annettiin elämä Jeesukselle Kristukselle. Ja ollaan matkalla kohde sinne Einon ärihin ja Elmon ärihin taivaaseen, jossa Jeesus on yhdessä heidän kanssa odottamassa meitä muitakin. Ajatelkaa ateistit, mä kuulin kun Amerikassa yksi ateisti, tää nyt menee ihan nyt tätä rataa, että mulla oli oikein todellinen latinki, mutta joskus toisten, niin mä päästän tämän saarnan, minkä mä olen nyt valmistanut, mutta nyt mennään tätä rataa, miten Herra Jumala johtaa. Niin siellä Amerikassa oli sellainen pariskunta, mies oli ihan ainakin väitti umpi ateisti. Mä en usko siihen, että maailmassa on yhtään ainut ateisti, koska johtavat ateistit, Jumalan kieltäjät, niin Amerikassa kun on tutkittu heidän yksityisen elämää, niin sieltä vaan löytyy jostakin salakätköistä Raamattu, että ateistitkin lukee Raamattu, koska niillä on se Jumala kaipu ja ne haluaa yhteyttä Jumalaan. Niin kerrotaan tämmöinen tapaus, että heillä kanssa pieni tyttö kuoli ja olivat molemmat siinä tytön kuolin vuoteen ääressä ja ensimmäisenä tämä ateisti isä
tietää, että tämä on niin liikuttava hetki, että hän ei kestä tätä katsoa, niin hän halusi sanoa viimeiset sanat, eli jää hyvä sana tälle pienelle tyttärelleen. Ja hän sanoi nämä sanat hyvästi. Sitten tuli uskova kristitty äiti, joka tulee siihen ja on siinä niin kauan, että näkee, että kuinka hänen tyttärensä siirtyy tästä ajasta ikuisuuteen. Ja tämä kristitty äiti ei sanonut niin kuin ateisti sanoi, hyvästi, vaan sanoi näkemiin. Me näemme taivaassa. Me tulemme perässä. Tässä on ystävät ero niiden ihmisten välillä, jotka rakastavat Jeesusta ja jotka tietävät, että menevät taivaaseen, kun ummistavat silmänsä viimeisen kerran tälle maailmalle. Ja taas sitten ne, jotka eivät halua edes uskoa Jumalaan ja tunnustautuvat tällaiseksi Jumalan kieltä ja ateistiksi, niin heillä ei ole yksinkertaisesti tulevaisuutta. Jeesus sanoi, että minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Ja nyt mä haluan kertoa tässä vielä muutamia ihania kokemuksia, kuinka yksinkertaisesti Raamattu niin ihanasti sanon, että meidän vapahtajamme Jeesus Kristus, niin hän yksinkertaisesti, koska hän ei jäänyt sinne ristille eikä jäänyt sinne hautaan. Se todistaa ja kertoo sitä, että Jeesus yksinkertaisesti ylösnoussi. Yli 500 ihmiselle hän 40 vuorokauden aikana osoitti, että hän elää. Ja Raamattu sanoo, lääkäri Luukas, vielä huomatkaa, lääkärit ei ihan puhu niitä minkälaisia satuja ja semmoisia, mikä ei ole totta, niin lääkäri Luukas sanoo hänestä Jeesuksesta, että monien epäämättömien todistusten kautta Jeesus osoitti elävänsä, että hän todellakin oli noussut ylös, kun juutalaiset olivat levittäneet sellaista valhetta, että yöllä, kun nämä vartijat olivat siellä vartioimassa Jeesuksen ruumista, niin he olivat tukahtaneet ja sitten hänen opetuslapset tulivat ja varastivat Jeesuksen sieltä haudasta hänen ruumiinsa ja nyt väittävät, että hän elää. Se Raamattu kertoo, se tapahtuu niin, että Jumala laski enkelin taivaasta, oli se sitten Gabriel tai Mikael, kuka tahansa, niin siihen hautakammiolle, jossa Jeesuksen rikkirevitty runneltu ruumis, josta me kuulimme täällä, joka ei ollut enää ihmiskaltainen. Ajattelin, ihmiset eivät pystyneet katsomaan, he käänsivät pois kasvonsa, koska hänen ruumiinsa, ulkoinen olemuksensa oli niin runneltu, että hänestä ei löytynyt enää ulkoista ihmiskaltaisuutta. Hän ei ollut ihmisen näköinen edes. Se oli niin runneltu hänen ruumiinsa. Ja ajatelkaa, kun enkeli tulee taivasta, heti vierittää sen suuren, valtavan, massiivisen kiven pois sieltä Jeesuksen haudan suulta ja astuu sisälle sinne hautaan. Mitä tapahtui siellä? Tapahtui yksi ihmiskunnan historian merkittävimmistä ihmeistä. Samanaikaisesti taivasta laskeutui Jumalan pyhän hengen ylösnousemusvoima. Menee koko Jeesuksen ruumiin olemuksen lävitse. Ja ainut mitä jää jäljelle tuossa hetkessä, kun Jeesus saa kokea sen yliluonnollisen parantumisen, ennalleen asetetaan hänen olemuksessaan hänen ruumiinsa, oli vaan, että hänen käsissään nuo naulan jäljet ja kyljessä, kun hänet heitettiin tuolla miekalla ja sitten täällä otsalla oli niitä piikin arpia, kun oli orjatapurakruunu painettu hänen päähänsä, ruovolla lyöty se, niin kuin Raamattu kertoo oikein syvälle sinne Jeesuksen päähän. Niin siinä hetkessä hänen olemuksessakin koki ihmeellisen voiman, ylösnousemusvoiman, joka muutti hänen olemuksensa. Ja sen tähden, ystävät, me voidaan täydellisesti luottaa siihen, että tämä Jeesus, josta Raamattu kertoo, että hän oli kipujen mies, hän oli sairauden tuttava. Jeesus joutui Golgatan keskimmäisellä ristillä käymään ihmisenä. Hän oli samalla ihmisen poika ja hän oli Jumalan poika. Eli hän joutui kokemaan tämän kärsimyksen mitään ihan sinne pohjaan myöten. Ei kukaan ole kärsinyt niin paljon, niin moninaisesti, niin valtavasti. Koko ihmiskunnan syntivelka laitettiin hänen harteille ja sitten koko kaikkien meidän nämä yhtä vaille 40 lyöntiä lyötiin hänen tuolla ruoskalla, joka burjoi hänen olemuksensa ihan melkein muodottomaksi. Lääketiede toteaa ja lääkärit toteavat, meidän olemuksessamme on 30, tai olemukseen voi tulla näistä 39 kuolemaan johtavasta sairaudesta, ja niiden alapuolella on sitten pienempiä sairauksia, jotka ei välttämättä kuolemaan johda.
Jeesuksen ruumiiseen lyötiin 39 kertaa sillä ruoskaniskulla, että jokainen nämä suurimmatkin kuolemaan johtavat sairaudet voitettiin. Halleluja. Jeesus kantoi, Raamattu sanoi, että hänen haavojensa kautta me olemme paratut. Jeesuksen olemukseen lyötiin meidän sairaudet ja meidän synnit. Ja sen tähden me julistamme voiton sanomaan, ystävät, meidän keskellämme tänä iltana on sanoma, joka toimii. Se on hyvä uutinen, jotakin, joka on jo tehty täydellisesti. Jeesus suoritti Golgatalla täydellisen teon ja täydellisen työn. Viimeisenä huutona, kun hän kallisti tuo väsyneen päänsä ja hirvittävien kipujen ja tuskien ja ahdistusten keskellä, niin hän huutaa tämän voitollisen huudon, että se on täytetty. Amen. Halleluja. Ja voi ystävät, jos olisi ollut mahdollista mennä helvettiin filmaamaan, niin itse Lucifer ja demonit, yksi kolmasosa enkeleistä, jotka lankesivat Luciferin kanssa kapinaan ja yrittivät syrjäyttää Jumalan valtaistuimelta, niin kyllä siinä olisi ollut sellaista filmiä, että kehtaisi katsella, että kun Jeesus huutaa Golgatan ristillä, että se on täytetty, kun hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta ja asetti ne julkisena häpeän alaiseksi. Golgata oli julkinen paikka ja kirjaimellisesti Jeesus itseltään Luciferilta, pääterroristilta, voidaan sanoa, riisui aseet. Kuolema oli yksi ase, johon hän luotti ja yritti sillä tavalla pelotella ihmiskunta, mutta meitä ei enää onnistu kertaa, me tiedämme, että kuolema on voitettu vihollinen. Vihollisista viimeinenkin kukistettiin ja voitettiin. Ja sen tähden me julistetaan tätä ihanaa evankeliumia, jossa on Jumalan voima. Eli tosi asioita, faktoja, jotka toimii. Ja mä kerron nyt yhden ihanan esimerkin, koska tästä on vasta vain muutama viikko aikaa. Seinäjoella on semmoinen kuin Motonetti-kauppa. Ja tämmöinen henkilö kuin Minna Flander, erikoinen sukunimi, kuuluu meillä seurakuntaan. Ja oli menossa tuolla tuohon Motonetin kauppaan niin asioimaan, ostamaan sieltä jotakin. Ja ei ymmärtänyt, tai ei edes voinut odottaa, että jotakin tällaista voisi tapahtua, niin jostain käsittämättömästä syystä, niin siellä lattialla oli vesilammikko. Ei tiedetä edes, mistä se oli tullut. Ja hän ei huomannut sitä, ja on mietteissä, ja menee, ja yhtäkkiä vaan aivan järkyttävä ilmalento, ja tälle vasemmalle kädelle ja olkapäälle tulee aivan koko painollaan sinne lattialle, ja rusahtaa, ja jokainen ymmärsi siinä liikkeessä, jotka näkivät sen tapahtuman, että nyt kävi todella kipeästi ja kävi pahasti. Ja hän on tämän kaiken kertonut, ja kaksi kertaa on, ja meidän sateet lähdetään kokouksessa keskiviikkona kertonut, mitä tapahtui. No ei siinä muuta kuin ambulanssi paikalle, ja liikkeenjohtaja auttoi häntä, ja tällä tavalla. Ja Minna lähdettiin viemään seinään jo keskussairaalaan, ja siellä otettiin heti kuvat ja todettiin, että kyllä nyt on niin pahasti mennyt, että yksinkertaisesti täällä seinällä me emme pystynyt tähän tekemään yhtään mitään. Että käsi oli niin tuntoherkkä ja kipuherkkä, että hän ei pystynyt sitä yhtään liikuttamaan. Että siellä oli pahasti, todella pahasti mennyt. Tuo käsivamma oli tosi järkyttävä, niin kuin hän kertoi. No sitten nämä lääkärit sanovat, että ainoa paikka, missä tätä yritetään korjata. Toinen lääkäri oli jo sanonut, että todennäköisesti kun tämä näyttää niin pahalta, että koko loppuelämässä joudut kärsimään kipua, mitä nyt on jo siellä kädessä. Mutta me lähetämme sinut Tampereelle ja siellä sitten katsotaan, mitä sulle voidaan tehdä. Ja tämä nainen ajatteli, että miten mä voin edes kestää tuota junamatkaa, että kun mut siirretään Seinäjoelta, niin junalla hän menee sitten sinne sairaalaan ja tällä tavalla. Hän ajatteli, että ennen kuin hän sinne Tampereelle lähtee, niin hän tulee keskiviikkona sateet lähetä kokoukseen sinne Seinäjoelle. Ja meillä on niin ihania niitä sateet lähetä kokoukseen, että siellä liikkuu Jeesus. Mä sanon, että me olisi voitu kirjoittaa paksu kirja vielä nytkin tänä päivänä siitä, että kuinka monet ihmiset ovat parantuneet Jumalan ihmeitä tekevän voiman kautta silmänräpäyksestä parantuneet. Voisi kertoa ihan loputtomia näitä ihania tekoja, mitä Jeesus tekee tänä päivänä. No, hän tulee sitten sen kokouksen lopuksi, kun ihmiset tulevat sinne rukoiltavaksi, tulee istua siihen, oli siinä etupenkissä, istuu viereen ja kertoo tämän järkyttävän tapauksen. Mä ihan järkytyin, kun hän kertoo, että kuinka käsi on niin kipeä, että hän ei pysty sille tekemään yhtään mitään, että se on niin hirvittävän kipeä. Ja sitten mä vaan sanon, että nyt me katsotaan Jeesukseen. Ei katsota nyt tähän, mitä sulla on tapahtunut, vaan katsotaan hänen, joka on kantanut sinunkin kaikki sairaudet Golgatan ristille omassa ruumissaan.
Raamattu sanoo yksi kerta, että hänen haavojensa hinnalla ja haavojensa kautta meille suodaan terveys ja vapaus sairaudesta. Ja siinä voitelin öljyllä hänen otsaan ja laitoin siihen ristimerkin ja rukoilin ja pyysin nöyrästi, että Jeesus, sinulla on valta ja voima. Sinä olet voittanut tämäkin tuota kivun ja sairauden ja tällä tavalla. Musta edes mitä ihan yksinkertaisia rukouksia. Me ei tarvitse mitään ihme rukouksia rukoilla, kun me vaan käännymme Jeesuksen puoleen. Niin kuin Raamattu sanoo, avuksesi huuda minua hädän päivänä. Psalmi 50 ja 15, mutta tämä on Jumalan puhelinnumero. 4 numero. 5015. Tämä tulette muistamaan loppuelämänne. Jos ei nyt ole hädän päivä, niin voi tulevina päivinä tulla, niin käytäpä tätä puhelinnumeroa, niin näet, että kyllä toimii. Halleluja. Eikä tarvi jonottaa 6 tuntia, niin kuin lääkärit sairaaloissa ja terveyskeskuksissa tänä päivänä. Kun sä käännyt Jeesuksen ylilääkärin puoleen, niin sä saat kokea, että sieltä tulee apua. Ja niin kävi sitten, että kun hän matkustaa sitten sinne, niin hän koki tuo nainen, että heti siinä penkissä, niin siinä vaan jotenkin semmoinen näkymätön, mutta niin voimakas semmoinen lämpövirta menee hänen olemuksensa ja varsinkin siellä käden alueella. Ja siinä jo alkaa heiluttelemaan sitä, mitä hän oli pystynyt liikuttamaan ollenkaan, että jotakin käsittämätöntä tapahtui siinä hetkessä. Ja hän matkustaa Tampereelle ja Seinäjoelta oli lähetetty jo Tampereelle nämä kuvat, röntgenkuvat. Ja hän menee sinne ja siellä otetaan kuvataan tarkemmilla laitteilla. Ja sitten kun nämä kuvat tulevat siitä, kun hän odottelee niitä, niin lääkäri tulee ihan pyörittelemään päätä, että sanoo, että ei tämä voi olla totta, että mitä täällä on tapahtunut, että nämä mitä kuvat, mitkä Seinäjoella otettiin, niin näin stemmaa ollenkaan näiden kuvien kanssa, mitä nyt täällä Tampereella otettiin. Miksi? Siksi, koska ylilääkäri Jeesus oli operoinut ja toiminut ja parantanut ja auttanut tätä ihmistä, joka avuksi huusi hädän päivänä hetkenä Jeesusta ja pyysi, että Jeesus hänet parantaisi. Niin sittenhän siellä näille lääkäreille niin heiluttelee käsiä ja on niin iloisen näköinen ja tällainen, koska koskaan mitään tapahtunutkaan tämmöistä vammaa sinne hänen käteen ja tällä. Ja sitten kun ne ihmettelee, että mitä siellä on tapahtunut, mikä on nyt. No niin ihan ymmällä, niin hän vaan sanoi, että joo, menin sinne Seinäjoen helluntaiseuraan, kun tämä sateet lähetään iltaan ja rukousiltaan. Ja siellä rukoiltiin mun puolesta ja Jeesus paransi mut, halleluja. Annetaan ja aplodit Jeesukselle, halleluja. Iloitaan iloitsevien kanssa, niin kuin Raamattu sanoi yksinkertaisesti. Eli ystävät, meillä on sanoma, joka toimii. Evankeliumissa on Jumalan voima, Raamattu sanoo, itse kullekin, joka uskoo. Ei tarvitse mitään muuta. Mitä on evankeliumi? Evankeliumi on sitä, mitä Jeesus edusti. Mitä Jeesus saarnasi, mitä hän julisti, mitä hän teki. Niin se on evankeliumi. Matteus, Markus ja Luukas, 4 eri ihmistä kertoivat silminnäkijöitä, kertoivat mitä Jeesus teki. Ja kun me luetaan näitä evankeliumeita, niin kyllä kuulkaa, ihmeitä alkaa tapahtumaan. Mä vielä ennen kuin rukoilin, niin mä kuulin tämän ihan nyt muutama päivä sitten. Tämä on tuore tapaus Kolumbiasta. Siellä 12-vuotias tyttö oli ala-asteella ja on semmoinen kuin Gideon, kansainvälinen järjestö, jotka ovat jakaneet 1,5 miljardia, melkein 2 miljardia uutta testamenttia nimenomaan alaluokkalaisille ympäri maailmaa. Ja me tiedetään, että jotka koulussa olette olleet, Kirjonit on tullut vierailulle teidän kouluun, niin siellä olette saaneet uuden testamentin lahjana. Ne jakaa niitä vankiloihin, sairaaloihin ja joka puolelle ja ennen kaikkea koulunuorisolle. Ja tämä kolumbialainen 12-vuotias tyttö oli saanut tämän uuden testamentin. Sieltä koulusta ja hän innostui lukemaan ja lukee Matteus, Markus, Luukas ja Johanneksen evankeliumi, nämä ihanat mielenkiintoiset kertomukset Jeesuksesta, mitä Jeesus teki ja mitä hän opetti ja millä tavalla hän rakasti ihmisiä. Ja sitten tämä tyttö alkaa innokkaasti lukemaan sitä ja kertoo isälle, että tämmöisen lahjan sai koulussa ja tällainen isä jostain käsittämättömästä syystä sanoi sille lapselle heti jyrkästi, sitä et sinä lue. Välittömästi kielsi, että sitä et sinä lue. Tyttö menee murheissaan sinne huoneeseen, mutta onneksi isä ei ottanut sitä häneltä pois, vaan hän jatkaa sitä lukemista siellä omassa huoneessa. Ja
Sitten yhtenä päivänä, kun isä lähtee kaivokselle töihin, niin Jumala puhuu tälle pienelle 12-vuotiaalle tytölle, että laita se uusi testamentti sinne sun isän reppuun, missä hänellä on eväät. Ja kun isä tuona päivänä lähtee, hän ei tiennyt, että siellä hänen repussaan on tämä uusi testamentti. Menee sinne kaivokselle. Kaivoksella tapahtuu onnettomuus, romahdus. Ja näitä oli viisi näitä miehiä, tämä isä ja sitten neljä hänen työtoveria, jäivät loukkuun sinne syvälle maan alle kaivokselle. Ja vaikka kaikki yrittivät tehdä kaikkensa ja ei yksinkertaisesti niin nopeasti, se oli niin massiivinen se purkaus siellä, että eivät ehtineet apuun, eli kaikki nämä viisi miestä menehtyivät siellä. Ja sitten kun vähän pitemmän ajan jälkeen he pääsivät sinne kaivosokaloon, niin siellä oli nämä viisi miestä kuolleina. Mutta tiedättekö mitä he tekivät? He olivat jättäneet niin näkyvälle paikalle, että tiesivät, että kun sinne tulee sitä apua ja se tulee liian myöhään heidän kohdalle. Niin he olivat jättäneet sen Uuden testamentin sinne näkyvälle paikalle. Ja jokainen näistä viidestä miehestä oli kirjoittanut sinne Uuden testamentin takakanteen oman henkilökohtaisen nimensä. Ja sitten siinä oli teksti. Me kaikki viisi luimme tätä Uutta testamenttia ja annoimme elämämme Jeesukselle. Pieni tyttö sai olla pelastamassa isänsä. Ja hänellä on ihana toivo siitä, että hän näkee isän kerran, kun hän tulee taivaassa. Jumalalle kiitos. Tässä näette, että ystävät, evankeliumissa, Raamatussa, Jumalan sanassa on Jumalan pelastava ja vapauttava ja parantava voima. Meidän ei tarvitse mitään muuta kuin vain ainoastaan uskoa. Ja kun me uskomme ja otamme sen vastaan, niin silloin alkaa tapahtumaan. Nyt on ilta mennyt, niin olisi tässä vasta, olisi vielä vaikka kuinka paljon kerrottavaa, mutta seuraavalla kerralla jatketaan. Ja nyt me painetaan kaikki yhdessä Jumalan kunnioittain päämme alas. Kiitos rakas Jeesus, että tässä erittäin kauniissa ihanassa. Mä sanoin, kun mä tulin tähän huoneistoon, niin mä sanoin, että tämä on niin kuin Jumalan temppeli. Tämä on tosi kaunis. Ja tämä paikkakunta on ihana vimpeli. Kaunis paikkakunta, jossa on arvokkaita, kauniita ihmisiä. Sinulle niin rakkaita. Jolleka sä oot suunnitellut ihana tulevaisuuden ja toivon. Ikuisen elämän taivaassa. Sinä Jeesus sanoit, että minä menen valmistamaan teille sijaa. Että tekin olisitte siellä, missä mihinkä minä menen valmistamaan teille jokaiselle sijaan. Kiitos, että taivaassa on paikka meille kaikille. Kiitos siitä, että sä tahdot meidät jokaisen pelastaa. Tahdot, että me jokainen saadaan synnit anteeksi. Että meidän pääsylippu on valmis, kun me voimme jopa vaikka ensi yönä siirtyä tästä ajasta ikuisuuteen. Että emme pelaa venäläistä rulettia meidän elämässämme, että ajatellaan, että ehkä huomenna tai ylihuomenna tai tulevaisuudessa voi sitten antaa elämäni Jeesukselle, kun se niin monien kohdalla käy liian pitkäksi ja se ei enää onnistu sen kuoleman rajan tuolla puolella. Ratkaisu on tehtävä ja valinta on tehtävä tässä ajassa. Niin kauan kuin me ymmärrämme ja tajuamme ottaa vastaan Jeesuksen, sä sanot, että kaikille, jotka ottivat sinut vastaan Jeesus, sinä annoit heille voima tulla Jumalan lapsiksi. Ja nyt mä pyydän oikein Jeesuksen nimessä, Isä, että Pyhä Henki antaa nyt sen rohkeuden ja voiman, että mitkään inhimilliset tekijät, ei ylpeys eikä ihmispelko, eikä mitkään tällaiset tekijät estä sitä, että me kantaisi nyt elämämme Jeesuksen. Kiitos siitä, että sinä avaat meidän sydämemme ja annat siihen voiman, niin että me todella halutaan koko sydämisesti antaa elämä Jeesukselle. Tässä kun hetki vielä rukolla, niin mä kysyn, että kuinka moni teistä haluaa saada tänä iltana Jeesukselta synnit anteeksi, niin nosta ihan rohkeasti käsi ylös, niin Jeesus ja taivas kuulee. Siellä on Jumala siunatkoon, siellä rupeaa käsiä nousemaan, Jumala siunatkoon myöskin siellä. Täällä nousee, siellä myöskin Jumala näkee teidän käteenne nosto, siellä näkee teidän käteenne nosto. Onko vielä, oliko siellä taipana, niin heiluttakaa vaikka vähän, niin annat merkki ennen kaikkea Jeesukselle, ei meille, jos haluat antaa elämäsi Jeesukselle, Kristukselle ja saada syntisi anteeksi. Nyt me tehdään niin, että laitetaan tämä vasen käsi tähän sydämen päälle. Ja nostetaan oikea käsi taivasta Jeesusta kohden. Ja nyt me yhdessä rukoillaan tämä syntisen rukous. Ja mä ihan rohkaisen sua, että ystävä, vaikka sä et ehkä nostanut kättäsi ylös, niin sä voit siitä huolimatta nyt tässä rukoilla ehkä äänen tai sitten ihan ajatuksessa
Ja Jumala kuulee meidän ajatuksemme, mikä sanoo Raamattu, ja hän ottaa vastaan sinut, kun sä nyt rukoilet ja pyydät syntejä anteeksi. Ja tehdään se sillä tavalla, että nyt yhdessä rukoilla ja yhdytään tähän rukoukseen. Sanokaa mun perässä sitten, kun mä oon ensiksi sanonut. Ja me puhumme Jeesukselle. Rakas Jeesus. Kiitos, että tänä iltana saan tulla sinun luoksesi, joka rakastit minua niin paljon, että annoit ja uhrasit henkesi minun syntieni tähden, niin että tänä iltana saa kaikki tekemäni synnit anteeksi. Nöyrästi pyydän, Jeesus, puhdista, vapauta minut kaikista synneistäni. Kiitos siitä, että Golgatan veri riittää puhdistamaan ja vapauttamaan Jeesuksen nimessä. Ja nyt Jumalan palvelijana julistan sinulle Jeesuksen, Kristuksen, nasarettilaisen, Jumalan pojan nimessä kaikki sinun syntisi anteeksi annetuksi. Ja ne upotetaan nyt meren syvyyteen ja ne heitetään nyt niin kauaksi kuin niitä on lännestä. Ja niitä ei edes taivas muistele. Jumala ei muistele sinun rikkomuksesi ja syntejäsi, vaan ne on nyt pois pyyhitty ja ne on upotettu meren syvyyteen. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Jeesuksen nimessä ja verissä. Amen. Amen. Lauletaan vielä tähän loppuun pari laulua. Ja niin jos sä haluat, että sun puolesta henkilökohtaisesti rukoillaan, niin me ollaan ihan valmiita täällä palvelemaan, rukoilemaan, että ihan missä asiassa tahansa, jos sä haluat vielä, että henkilökohtaisestikin vielä oikein rukoillaan, että mä uskon, että sulla tuli jo se varmuus, että silloin kun me avaamme yksinkertaisesti sydämemme Jeesukselle, lauluntekijä sanoo, että sydän kun auki on, niin sinne Jeesus tekee asunnon. Eli me avasimme tuon rukouksen aikana, me avasimme sydämemme Jeesukselle.